Mikä bändi toi on? Ei mitään. Onko noin huomaa, että mä oon ihan täysin idiootti? Ehkä ne on jo huomannut. Joo. Ne ymmärrät puhuu musta paskaa, kun en kuule mitään tän musiikin läpi. Tosi hyvä bändi. Mikä noita tuolla toisessa pöydässä naurattaa nyt noin hirveästi? Täällä on mitään noin hauskaa. Ehkä ne nauraa mulle. Sitä ne muuten tekeekin. Vaikka itse asiassa mun pitäisi nauraa niille, vitu juntit. Miksi mä edes tulin tänne paskaan mestaan? Ehkä mun pitäisi mennä kotiin hirttäytymään. Sen mä teen. Ei jätkät, mä lähden menee. Eivät edes vaivautuneet sanomaan moi.